Tässä on Suomenlinnan kirkon kellotapuli. Se on se pieni, mikä siinä vieressä on. Mutta mun on tarkoitus mennä kohta tonne. No niin, mä oon nyt täällä ikään niin kuin tämmöisen pikkutornin tai pikkutapulin sisällä. Nämä on ihan järjettömän mielenkiintoisia, koska nämä on ikään niin kuin hautautunut tänne. Ja tän pääsee kiertämään ympäri aika hyvin. Mutta täällä on siis tietysti näitä tiiliä, mistä tää koko homma on rakennettu. Ja näähän on mun suuren mielenkiinnon kohteita, koska nämä on kaikki varmastikin käsin lyötyjä. Nämä on sen muotoisia. Okei. Sitten täällä on paljon hyviä pieniä luukkuja. Katsoppa tonne. No niin, nyt mä oon täällä Suomenlinnan kirkon tornin sisällä. Ja täällä tornin sisällä on aivan äärimmäisen mielenkiintoinen rakenne. Tornihan on suorakulmion muotoinen, neliömuotoinen ulkoa, mutta täällä sisällä on tää ikään niin kuin vanha 1800-luvulla rakennettu pyöreä torni ja kaikki sen koristeet. Ne on näkyvillä täällä vielä ja tää on aivan niin kuin uskomattoman siistiä. Seuraavaksi matka jatkuu tonne ylöspäin ja mulla oli tässä pieni valon teippaustauko. Mun pitää rikkoa valokeilaa ja Pro-ratkaisu siihen leivin paperi toimii täydellisesti. Okei, tämä Suomenlinnan tornin ikään niin kuin keskiosa on todella hämmentävä paikka, koska ensinnäkin täällä näkee tosi selvästi ton kupolin, vanhan kupolin ja ympyrämuodon. Eikä siinä vielä kaikki. Mä laitan valon päälle ja mä koitan näyttää, mutta tuolla sivuilla on myös tommoset tosi hasardit kuilut, mitkä menee ihan tonne alas saakka. Vilkaisepa. Pitää olla tarkkana, ettei tiputa kameraa esimerkiksi sinne.
koska kaikkia kuitenkin kiinnostaa, miltä Suomenlinnan kirkon tornissa näyttää, niin siellä näyttää tältä. Tää on itse asiassa aika miellyttävä ja hyvin valaistu paikka, toisin kuin monet muut. Tänne tullaan tämmöisiä kierreportaita pitkin. Ja sitten täällä tietysti tuuli humisee aika lujaa ja sitten tuossa kuuluu ylhäällä sen majakan pyörivän lampun ääni ja siihen pääsee tuosta, mutta siinä on vain se lampputila, eli periaatteessa tän ylemmäs täältä ei pääse. Ihan käsittämätön paikka, aivan todella hieno.